kapitalismia. No siis sillä viimeksi mä haastattelin sua, sä kerroit, että sä olit tämän... Hei. Kato! Terve. Samoista juhlista tulossa. Kyllä. Mä annan eilen vähän haastattelun puolitoispommille käynnissä. Mä en muista mitään, en mitään. Sä oot vähän laihtunut, hei. Mitä projekteja sulla tulossa? No meillä on ensi viikolla ilta, että semmonen musta komedia, saksalainen musta komedia, Herra Gilbert. Kynter. Herra Gilbert. Herra saksalainen musta kynter. Taison puri korvaa. Jos musta miestä, jos sä oot musta kynter. Jos mä puren sun korvaa. Joo, ei, jos se nyt kuitenkaan. Miksi? No ei. Herra kynter. Herra detektiv kynter. Herra Gilbert. Saapuu musta mies paikalle koiransa Benin kanssa. Pistää räihinnäremmit tiukalle.